niin, on tultu vähän hoitelemaan. Täällä on meidän haaveri. Hän ei oikein tykkää, kun sitä kuvataan tai kosketaan. Se pitäisi taas pestä ja sitten laittaa vetrisyn haude sinne. Pestään samalla toinen jalkakin, pestään molemmat jalat nyt eguimylillä. Eikö oikein Nemo tykkää? Kastellaan hintut kunnolla, että... Joo. Nyt mennään toiselta puolelta vielä. Sitten täytyy vähän lukea ohjeita, kun ei muista kunnolla. Anna vaikuttaa 5 minuuttia. Lyhyempi vaikutusaika kuin Hexosilissä. Hexosilla vaikuttaa 10 minuuttia, tää on vaan 5 minuuttia. Tämmöstä sinistä töhnää. Aika ällöttävää sanoisin. Mennään. Vaahdotellaan huolella tälle kinttuun. Me halutaan pestä myös nämä vanhat arvet. Otetaan ne. Toiselle jalalle sama homma. Täällä ei oo mitään haavoja, niin tää on ihan piece of cake. Mutta toi toinen ällöttää Nemoa tosi paljon, kun siellä on se haava. Puhdeltu. Toinen jalka on jo kuiva ja nyt vielä tää haavajalka kuivaillaan. Sitten kun on kuivailtu, niin sit laitetaan hauteet ja rasvat. Katsotaan kun meillä sujuu hauteen laitto, kun Nemo ei oikein dikkaa siitä hommasta. Jos kamerassa vaan akku riittää, niin otetaan sekin videolle. Pyyhet tuli ihan mäkäksi. Tulee haudetta varten tulee Animal Indexia lappu. Tähän tähän me suihkutellaan veterisyniä. Taitetaan vähän, niin saadaan se imeytymään paremmin. Omalle kädelle. Pyrin laittaa tätä aika paljon tänne, että se on semmonen oikein kunnollinen haude. Noin. Sitten laitetaan. Meillä on nyt pinkkiä liimapinteliä. Minä laittaa se tän avulla tonne jalkaan kiinni. Tää ei ole välttämättä mitään kaunista katseltavaa tämän laittaminen, koska Nemo tosiaan inhoaa tätä yli kaiken. Nyt meneekin yllättävän helposti. Inttu on kyllä ylhäällä, mutta ei ole vielä jalka viuhunut siihen malliin, mitä viuhuu esimerkiksi aamulla tänään. Välillä tätä on saanut laittaa silleen, että joutuu varomaan, ettei tule kaviosta päähän.
tein aika tiukan paketin tästä, koska Nemo on kuitenkin ulkona koko ajan ja liikkuu paljon. Niin jos tätä ei ole tarpeeksi tiukka, niin toi meidän haavalappu valuu sieltä pois. Toinen, joka tulee tänne näihin vanhoihin arpiin. Näitä laittaa aika paksu kerros saa olla joka jalas meillä. Hän ei vaan ihan hirveästi tykkää tästä rasvailuhommasta. Mutta tää on ruvennut nyt sujumaan. Tätä on tehty. Sitten jos mä saan kameraa vaikka vähän lähemmäs, niin saadaan tänne niin kuin sisäpuolellekin näkyviin, että mitä täällä oikein tehdään. Eli täällä on kans molemmissa takasissa, mutta kun tuossa toisessa on nyt toi haava, niin sitä me ei olla rasvailtu niin paljon. Kun jos siellä on rasvat, niin sit se ei pysy siellä se meidän sidos. Sitten me laitetaan ihan elmukelmu tänne. Häntä meinaa tulla tähän tielle, mutta ei anneta sen häiritä. Elmukelmukin on vähän sellainen, että tää valuu tosi herkästi, kun tää on niin liukasta. Niin tääkin laitetaan aika tiukasti. Muuten meillä on pintelipatjat aivan kakkaiset. Noin, ja sama toiselle puolelle. Eli tänne laitetaan kans, vaikka täällä ei olekaan sitä rasvaa, niin tänne laitetaan kans elmukelmu vähän suojaamaan meidän haavasidosta ja sitten suojaamaan pinteliä siltä varalta, että meidän haavasidos valuukin tuolla alla. Ai, hieno poika Nemo. No ei saada kiintua oimusta. Sitten vaan pintelöidään. Meillä on toinen jalka on jo valmis. Mä laitan pintelikin aika tiukalle sen takia, että se justiinsa pysyy toi meidän paketti, et sen verran tiukalle, että pysyy, mutta ei kuitenkaan liian tiukalle. Tänne menee sormia väliin. Ja sit vielä laitetaan meidän tallisuojista, tai tallisuojina nää Nemolla on. Onne laitetaan neopreenit tähän päälle, että pysyy vähän paremmin paikoillaan nämä meidän viritelmät, kun näiden tallisuojien omat patjat on pesussa, niin sit hyötykäytetään ne neopreenit kuitenkin tähän jalkaan. Siinä on hoidettuna nyt jalat. Niin, heppa käyttäytyy tosi hyvin. Niin, hieno Nemo.